Tervetuloa Messilive-lähetykseen taas. Minä olen Ilkka Nykänen ja tänään meillä on matkailukeskus Rauhalahti täällä jututettavana. Kysymyksiä ja kommentteja voi esittää koko ajan siihen videoikkunan vieressä olevaan chat-ruutuun, niin poimitaan niitä sitten mahdollisuuksien mukaan tänne. Tai sitten hashtagillä Twitterissä Messilive, niin se nousee tuolla ylös sitten. Kaikkia näitä meidän rekrytapahtumatallenteita voi katsoa osoitteessa video.messilive.fi. Se ohjaa meidän YouTube-kanavalle ja siellä kannattaa seuraajaksi ryhtyä, niin saa aina tuoreeltaan sitten, jos on missannut live-lähetyksen, niin tulee sitten videosta huomio siitä. Mutta pidemmittä puhetta mennään asiaan. Meillä on täällä paikan päällä Sami Simonen, olet aluepäällikkönä Matkailukeskus Rauhalahdessa. Niin jos joku ei vielä tiedä, niin mikä tämä Matkailukeskus Rauhalahti on? No kiitos ensinnäkin tästä mahdollisuudesta, että saatiin tulla tänne messiin. Meillä on isot rekrytoinnit alkamassa ja Matkailukeskus Rauhalahteen, joka on siis Suomen yksi suosituimpia leirintäalueita, viiden tähden alue. Ja meillä on aluetta 39 hehtaaria, joka on aika hurjan paljon näin lähellä keskustaa. 79 mökkiä, 237 vaunupaikkaa, noin 300 telttapaikkaa. Ja sitten kesäteatteriareena, ravintola ja jonkun verran pientä välinevuokrausta ja ohjelmapalveluja myös saunojen lisäksi. Että semmoinen oikein iso matkailukeskittymä täällä Kuopion keskustan kylässä. Teillä on paikkoja auki, nyt tarvitte kesäksi lisää apuja sinne, niin minkälaisia työtehtäviä teillä on nyt sitten tarjolla? Meillä on kaikkea matkailutoimintaan liittyvää, muun muassa vastaanottoon tarvitaan vastaanottovirkailijoita, sitten meillä on siivoukseen avataan työpaikkoja, ravintolatyöntekijöitä tarvitaan ravintolaan ja myös meillä on pieni kauppa, johon tarvitaan. Sitten on kiinteistöhoitoa ja vihertöitä, että näistä se kokonaisuus muodostuu. Jos lähtisi vähän siitä sitten katsomaan auki, niin mitenkäs tuo ravintolapuoli, niin minkälaisia, mitä ne työtehtävät käytännössä siellä tulee olemaan? No ravintola ensinnäkin se aukeaa 25.5. ja se on semmoinen leirintäalue ravintola, ei siis mikään alakartte ravintola, mutta kuitenkin hyvää tasoista ruokaa tehdään, eli tarvitaan ravintolatyöntekijöitä, joilla on kyky valmistaa yksinkertaisia ruoka-annoksia. Kokin pätevyys varsinaisesti ei ole kriteeri, mutta se katsotaan totta kai eduksi. Sitten tarvitaan anniskeluun liittyvää osaamista, tarjoilua ja myös ihan sitten tiskaria sinne ravintolan puolelle. Ja kaupan puolella kaksi työntekijää otetaan sinne vielä pyörittämään sitä kaupan toimintaa. Eli siellä on elintarvikkeita, jonkun verran alkoholia myydä, olutta ja siideriä ja matkamuistoja, karkkeja, herkkuja ja ravintolapuolella erityisen tärkeä tietysti se anniskelupassi, että ilman sitähän ravintolassa ei voi ja hygieniapassin ei voi työskennellä. Minkälaisia ne työvuorot teillä on? Ravintolassa tehdään kolmessa vuorossa töitä ja näillä näkymin nyt kaupassa kahdessa vuorossa. Kaupan aukioloaika on vielä pikkusen itsellekin arvotus, kun meille on tulossa Rauhalahteen se uusi eläinpuisto. Ja kaupan pitää seurailla eläinpuiston aukioloaikoja, joita ei ole vielä julkaistu, niin se on pikkusen avoinna. Mutta eläinpuisto tuo Rauhalahteen ensi kesänä noin 25 000 uutta kävijää, joka tarkoittaa ravintolapuolelle ja sinne kauppaan merkittävästi isompia asiakasvirtoja kuin aikaisemmin. Eli myös tässä rekrytoinnissa huomioidaan, että otetaan pikkusen enemmän työntekijöitä kuin aikaisemmin. Mitenkäs sitten sinne respaan, niin minkälaisia... Mitä se työ siellä käytännössä on? Mä tajan antaa Hanna-Leenalle, kun hän meillä myytiä ja meidän vastaanottoa pyörittää myyntisihteerinä. Hanna-Leena on paras ihminen vastaamaan tähän. Anna pala. Joo, eli vastaanottohan toimii koko alueen hermokeskuksena, eli siellä ollaan erittäin merkittävässä ja tärkeässä roolissa. Tehtäviin kuuluu totta kai sisään- ja uloskirjautumista. Siinä asiakkaita ollaan ensimmäisenä vastaanottamassa, eli se ensivaikutelma tehdään siinä, ja senkin takia se rooli on hyvin tärkeä. Kesällä toimitaan myös myyntipalveluna siinä, eli ihan tehdään varauksia ja tarjouksia. Myös pientä tämmöistä kioskimyyntiä siinä ohessa sitten joudutaan, ja toki matkailijoita neuvotaan ja avitetaan sitten mahdollisimman pitkälle siinä sitten. Sitten meillä oli vielä
tätä siivous- ja muuta puolta. Meillä on kokemusasiantuntijana paikalla täällä Annika Taskinen. Olet ollut jo pidemmän aikaakin Rauhanlahdella. Niin mitä se käytännössä on ne sinun työnkuva? No käytännössä se työnkuva on pääasiassa se siivous. Eli niiden meidän eritasoisten mökkien ja huoltorakennusten puhtana pito. Että se on se pääasiallinen työtehtävä. Mitä se käytännössä pitää sisällään? Käytännössä kesäaikaa me ollaan 7 päivänä viikossa töissä siellä, tai siivous siis on 7 päivänä viikossa töissä. Ja käytännössä huolehditaan näiden meidän eritasoisten huviloiden mökkien siivouksesta, samoin huoltotilat, eri huoltotilat ja saunat, muut mitä sieltä löytyy, että on mahdollisimman siistiä ja puhasta, asiakkaille mukava olla. No, sinä olet tykännyt Rauhanlahdessa olla töissä, niin mikä siellä on sellaista parasta sinun mielestä? Kyllä mä sanoisin ehdottomasti ihan paras juttu on aina ollut vuodesta toiseen se meidän työporukka. Että se on niinku semmoinen ihan ehdottomasti. Mikä siinä on niin mahtavaa? Meillä on vuodesta toiseen jonkun verran pysyy samoja tyyppejä töissä. Jonkun verran joudutaan luopumaan, sitten lähtevät muualle päin maailmaa töihin. Mutta tietysti saadaan tilalle myös aina uusia hienoja tyyppejä. Että se on niinku mahtavaa, että meillä on tosi toimiva porukka siellä aina ollut. Ja on tosi kiva olla porukalla töissä ja on myös kiva olla työajan ulkopuolellakin. Jonkun verran ollaan myös yhteyksissä ja touhutaan yhdessä työajan ulkopuolella, se on hirmu hieno juttu. Minkälaista työkaveria sinä sinne toivoisit ensi kaudelle? No tietysti kun miettii, että meillä on tämmöinen sesonkin kausluontainen työ, niin semmoinen reipas ja noheva, että on aika kiireistä ja hektistä välillä siellä se työ ja meno. Samoin tietysti on aina hyvä, että jos on minkäänlaista työkokemusta ja pohjakoulutusta ja muuta, mutta kyllä mä silti itse nostaisin vielä tärkeämmäksi semmoisen niin kuin innokkuus, oma motivaatio ja halu niin kuin tehdä, että se on niin kuin ihan ehdottomasti tärkeä juttu sitten siinä. Mikä sinulle aikanaan inspiroi ensimmäistä kertaa hakemaan, että hei, tuonne mä haluaisin kesätöihin? Ensimmäistä kertaa mä oon Rauhanlahteen tullut 2011 muistaakseni. Mä olin pari kesää siinä kaupan puolella. Siitä mä ehkä kuulin silloin ekan kerran jostain tutulta ja ajattelin, että no tonne voisi olla kiva hakea. Se oli ihan kiva siinä kaupan puolellakin olla ja sitten mä muistan siivouksen, mä siirryin sitten 2013. Mä hain sinne, mä ajattelin, että mä haluaisin vähän enemmän semmoisen fyysisemmän työn, missä pääsee sitten tekemäänkin. Ja mä muistan silloin kaupan puolella, kun mä olin töissä, mä näin joskus niitä meidän silloisia siivoja siinä. Ja ne nauro hirveästi porukalla siinä, niin oli tosi kivaa. Mä mietin, että oikeasti, että jos on niin noin kivaa pestä vessaa, niin ei toi niin voi olla huono työ. Että tonne mä niin haluan itse hakea. Sinne mä hain ja siellä mä vielä oon. Jep. Mites muuta? Minkälaisia teillä on odotuksia sitten tuleville työntekijöille? No me toivotaan, että meidän hakijat olisi pääsääntöisesti 18-vuotiaita. Ja jonkinlaista kielitaitoakin tarvitsisi olla, eli suomen kieltä pitää osata sen verran, että tulee juttuun asiakkaiden kanssa ja ymmärtää työohjeita ja ohjelmia. Samoin sitten englanti on se vähimmäisvaatimus. Ja siinäkään ei tarvitse jännittää, että jos ei nyt ihan täydellistä englantia puhu, niin se kyllä opettaa tuo työ sitten puhumaan sitä enemmänkin, että kunhan vaan pärjää, niin se on pääasia. Sillä pääsee jo pitkälle. Toki kaikki muu kielitaito otetaan sitten eduksi. Työntekijöiden pitää olla tosiaankin työtä pelkäämättömiä, sitä tämmöisessä sesonkiluonteisessa työssä on ihan, se painetaan sitten niin kuin 100 lasissa ihan alkukesästä sinne loppuun asti, että siihen pitää niin kuin asennoitua jo heti. Oma aloitteisuus on toki aina plussaa, että semmoiset tyypit on tervetulleita sitten heti toisenakin kesänä ja niin poispäin, että jotka näyttää, että hei, että on, löytyy sitä oma aloitteisuutta ja tällaista kykyä ottautua niihin töihin ihan itsekin. Toki sitten haluttaisiin, että olisi myös mahdollisimman rentoa porukkaa ja meillä olisi siellä hauskaa yhdessä, että se ei ole se kesä, vaan vaikka se on kovaa ja rankkaa, mutta että sitä jäisi oikeasti hyvät muistot ja teillä olisi sitten hauskaa porukalla siellä. Että just tuossa vähän vitsailtiinkin, että pönöttäjiä ei tarvita, että rentoa porukkaa ja tosiaan, että sinne uppoo silloin sekaan hienosti. Saako joskus olla huonoa huumoria? No sitä tajetaan itsekin viljellä valitettavan usein. Joo, minä haluaisin tässä nostaa semmoisia erityisasioita tuolta kiinteistöhoidon ja vihertöiden puolelta, että niin kuitenkin meillä on 100 kiinteistöä siinä meidän tontilla ja
matkailijat kuitenkin käyttää niitä tiloja ja rakenteita, rakennuksia aika kovalla kädellä, niin meidän kiinteistöhoito ja huolto on välillä aika kovilla. Ja aikaa korjauksiin siis on suhteellisen vähän, kun sieltä ihmisiä tsekataan ulos mökeistä ja sitten korjataan ja uudet jo tulee. Niin siellä kiinteistöhoitopuolella katsotaan kyllä eduksi, jos se vasara pysyy kädessä. Että on semmoisia kirvesmiestaitoja. Meillä on tosi kova tarve sähkömiestaidoille ja LVI-taidoille. Että jos on esimerkiksi kouluttautumassa putkimieheksi ja on sitä kerennyt vähänkin lukea, niin ehdottomasti niin kun se katsotaan isona plussana. Ja vihertöistä sitten meidän pitkäaikainen puutarhuri jäänyt pois ja etsitään yhtä henkilöä, joka olisi oikeastaan ihan tosi ammattilainen sinne. Olisi silmää meidän pensaille, nurmikoille ja osaisi sitä hoitaa, koska hänen ohjeella me sitä itsekin olemme hoitaneet, niin semmoista ammattitaitoa tarvitaan. Mutta sitten myös ihan perinteisiä ruohonleikkaajia tarvitaan käsikoneen perään ja sitten siimalla leikkaamaan. Ja sitten isommat alueethan meillä leikataan tuommoisella isolla puistopuutraktorilla ja näihin koneisiin tietysti kaikkiin perehdytetään, että niitä osataan käyttää turvallisesti ja suojaimien kanssa. Minkäs verran teille tulee hakemuksia tyypillisenä vuonna kesätöihin? Tällä hetkellä uskoisin, että tulee noin 500. Että parhaimmillaan on tullut 700-800 ja nykyisellään tulee semmoinen 500. Ja tullaan työllistämään tulevana kesänä heinäkuussa enimmillään reilu 30 henkeä. Siinä jos ajattelet, että on semmoinen nippu hakemuksia, niin sinne saattaa rekrytoijalle helposti tulla epätoivoisi niitä selailleen läpi, ja jos siellä on sellaisia seikkoja, että ei oikein niin kuin erotu siitä joukosta, niin mitä niissä hakemuksissa, että jos haluaa jotenkin, että nyt tämä hakemus menestyy, niin mihin sinne kannattaa panostaa? No ainakin itse haluaisin korostaa noita äsken mainittuja, eli nimenomaan ne erikoisosaamiset, anniskelupassi, hygieniapassi, tulityökurssi, on EA-kurssi, on semmoisia, jotka kannattaa todellakin huolella laittaa sinne hakemukseen esille, koska on selvää, että jos hakee ravintolaan, mutta anniskelupassi puuttuu, niin pullahtaa automaattisesti ulos siitä. Joissain tehtävissä oli ajokortillakin merkitystä. Joo, nimenomaan sillä kiinteistöhoitopuolella ja itse asiassa siivouksessakin liikutaan autolla, mutta ei toki kaikkien tyttöjen tarvitse olla tai poikien, niin ajokortillisia. Jos ajattelee vielä sitä niin kun rekrytointia, että miettii sitä seikkaa, että jos ei ole vielä, on opiskellut, mutta ei ole vielä työkokemusta, niin mikä merkitys teillä on suosittelijoille, jos työhakijalla sellaisia löytyy? Kyllä suosittelijat on aina tervetulleita ja kyllä ne luetaan huolella. Ja kyllä tämän päivän työnantaja on silleen tarkka, että eihän huonoa ihmistä lähde suosittelemaan huonoa työntekijää. Että kyllä ne on signaali ja viesti siitä, että ne asiat aikaisemmissa työpaikoissa on tullut hoidettua hyvin. Onko sillä merkitystä, jos joku on vaikka opiskelijana toiminut ja katsoo, että hän ei ollut palkkatöissä vielä, mutta on harjoittelussa ollut ja joku sitten sieltä antaa suosituksen? Kyllä, otetaan totta kai huomioon ja ilman muuta, siis jokainenhan meistä rakentaa työuransa ja historiansa kuitenkin sieltä koulun penkiltä eteenpäin ja joku tulee sieltä nopeammin ja joku vähän hitaammin, mutta ilman muuta, jos siellä koulun puolesta tai koulun liittyvissä harjoitteluissa tai muissa on saanut semmoisen hyvän suosittelun, niin on vaakakupissa kyllä kova juttu. Meillä on tullut ennakkokysymyksiä ilmoittautuneelta tässä, muun muassa kysyttiin, että otatteko ainoastaan työntekijöitä, jotka voivat olla koko kesän vai myös sellaisia, jotka voivat olla vaikka lyhyemmän ajan, vaikka loppukesän heinäkuun alusta eteenpäin? Meillähän se sesonkin kuumin kuukausi on heinäkuu ja silloin meillä eniten tosiaan työntekijöitä. Työsopimukset on 1-6 kuukauteen kaikkea siltä väliltä ja tosiaan osastosta riippuen, että kyllä kannattaa hakea joka tapauksessa. Toki sitten nyt tänä kesänä varmaan eduksi erityisesti otetaan sellaiset, jotka pystyy olemaan sitten ihan sinne loppukesään saakka. Että kyllä siinä ihan alkukesässä, loppukesässä ja koko kesälle löytyy kyllä pestejä, että jokaiseen kohtaan.
haluaisin tässä vielä lisätä tämmöistä jatkuvuuden ajattelua. Eli meillähän on perinteisesti tullut vanhoja työntekijöitä, eli aikaisempinakin siinä meillä olleita aina töihin. Ja kyllä suositaan myös semmoisia, on semmoisia ihmisiä, jotka on vuoden tai kaksi tai kolme, ja sitten on niin Annikan tapaisia, jotka on vielä pitempäänkin, ja mielellään heitä niin kuin työllistetään, mutta myös semmoista jatkuvuutta, että olemme ympärivuotinen matkailukeskus, ja tarvitaan työvoimaa ihan yhtä lailla vuoden ympäri. Nyt hyvin helposti nyt puhutaan vaan kesästä, mutta tosiasia on, että joka vuosi meillä hyvin työnsä hoitaneille ihmisille löytyy myös talvikaudelle töitä. Ei toki semmoista määrää kuin kesällä, mutta löytyy kuitenkin. Ja sitä kautta on muutamien henkilöiden kanssa saatu tavallaan melkein vuoden ympäri oleva työrytmi. Kuitenkin kun monesti siihen talveen liittyy sitä opiskelua, mutta sen ohella voi tehdä töitä. Ja kun päästään taas tänne toukokuulle, niin hups heijakkaa taas ollaankin jo uuden matkailusesongin kynnyksellä, ja taas on niitä töitä sitten täydet tunnet. Varmaan talvella tuo viheralueiden hoito on hiljaisempaa, mutta nämä, niin kuin, mitä muita tehtäviä sille talvisesongille sitten sijoittuu? Lähinnä meillä siivoja on paljon, jotka sitten tekee talvella myöskin kiireapulaisena. Huoltomiehiä tarvitaan jonkin verran myöskin lumitöihin ja lomien ajaksi ja muuta tämmöistä, että kyllä sillä puolelta löytyy. Täällä on Aatu esittänyt kysymyksen, että milloin työhaastattelut järjestetään, ne ilmoitetaanko hakijoille, vaikka ei sitten saisikaan kesätöitä? Eli hakemuksethan pitää jättää 11.3. mennessä. Me siinä viikon aikana plärätään ne läpi ja 19.3. ilmoitetaan sitten heille, jotka on valittu haastatteluun. Ja mitä kautta tämä hakeminen tapahtuu? Eli hakeminen tapahtuu sähköpostilla. Voitte laittaa ihan avoimen hakemuksen tai sitten meidän nettisivuilta visitrauhalahti.fi löytyy lomake, minkä voi täyttää ja skannata. Samoin nyt tässä paikan päällä olijoille tuolta sivupöydältä löytyy tuo sama lomake. Ja jos joku sattuu katsomaan tätä vaikka tallenteelta myöhemmin ja tämä kesätyöhaku menee tässä ohi, miettii, että hei, mä kuitenkin haluaisin tuonne hakea, niin onko hakuohjeet samat siinä tapauksessa? Kyllä, eli sinne sähköpostiin sales@visitrauhalahti.fi voi laittaa avoimia hakemuksia. Joo, sitten on sellainen kysymys tullut täällä, että onko mahdollisuus useampaan työhön kesäkaudelle, esimerkiksi kesäkuun nurmikon leikkuussa ja heinäkuun siivouksessa, jos haluaisi monenlaista asiaa olla tekemässä? Meillähän jonkin verran jo hypitään osastojen yli kesälläkin, eli me siinä mielessä myöskin työpaikkana ihanteellinen, että siellä pääsee vähän väkisinkin myös opettelemaan muiden osastojen töitä, että autetaan aina silloin, kun on tarve osastolla sun toisella. Ja samoin meillä ihan niin kuin päälliköistä alkaen välillä tartutaan luudan varteen, että siellä tehdään töitä, missä eniten tarvetta aina. Joo, vielä tuohon Hanna-Leenan kommenttiin tartun sen verran, että tosissaan matkailuhan on ensinnäkin pers auki sitten työnarkomaanien ala, että täällä todellakin tehdään paljon töitä ja tuota, nimenomaan päälliköidenkin tehtävä on liata kätensä matkailukauden aikana, että ei meillä ole varaa pitää niin kuin valtavaa arsenaalia johtajia, jotka vaan pönöttää, vaan nimenomaan kaikki olemme tekijöitä. Ja tuosta vielä sen verran sitten tästä tehtävän nimikkeestä, joka myös viittaa tähän, että tehdään töitä usealla osastolla. Kaikki kausityöntekijät palkataan siis Maran ja Pamin välisellä työehtosopimuksen mukaisella sopimuksella ja leirintäaluetyöntekijän nimikkeellä, joka mahdollistaa sitten sen osastojen välisen yhteistyön ja mahdollisen siirtymisen. Ja voi olla, että meillä on kiinteistöhoidossa kaksi ihmistä kuumeessa, niin se nurmikko kasvaa siitä huolimatta, että meidän pitää sitten sinne osoittaa ihminen, joka sitä hoitaa. Mutta on myös tehty semmoisia variaatioita joidenkin henkilöiden kanssa, että esimerkiksi restonomikoulutukseen liittyvä harjoittelu on voinut olla, että se on kuukausi vastaanotossa tekemässä sitä harjoittelua, jonka jälkeen on sitten varsinaisesti palkkatyönä ruvennut tekemään vaikkapa sitten jonkun osaston töitä. Että tämmöiset variaatiot on mahdollisia ja rohkaisen kyllä hakemaan niin kuin näinkin, että miten se siihen omaan opiskeluun ja elämänrytmiin sopii, että löydetäänkö sieltä sitten yhdessä semmoinen hyvä ratkaisu.
mikä niin kuin hyödyttäisi niin kuin kumpaakin osapuolta. Aatu innostui kysymään vielä lisää. Selvästi on innostunut tulemaan tänne Annikan työkaveriksi. Eli millainen palkka eri osastoilla on? Onko ylityökorvauksia ja muita lisiä normaalisti? Kyllä mä nyt heittäisin melkein suoraan Hannalennalle tuohon palkkaukseen ja muihin liittyen. No tuli bumerangina takaisin. Siis palkka määräytyy, niin kuin sanoin, siltä työehtosopimuksen riviltä leirintäaluetyöntekijä. Ja se on nyt ollut 10,14 € muistaakseni, jos on 100% palkka. Eli sinulla on tutkinto tai kokemusta enemmän kuin 2 vuotta. Ja ravintolapuolella se taitaa olla lähempänä 14 €, jos nyt muistan oikein. Mutta Mara ja Pamihan neuvottelee uudesta sopimuksesta tällä hetkellä ja ovat ymmärtääkseni aika kaukana vielä ratkaisusta, että palkankorotuksia sinne on tulossa joka tapauksessa ja aika näyttää sitten, että mitkä ne lopulliset palkat on ja lisät työehtosopimuksen mukaisesti ilta ja pyhätyölisät ja muut, niin ihan sieltä taulukkojen mukaisesti. Onko meillä täällä paikan päällä nyt live-yleisössä noussut kysymystä kellään tähän liittyen, jonka haluaisi nyt pompauttaa? Jep, tässä vaiheessa vielä jokaiselta kommentti. Aloitetaan vielä Annikasta tuosta. Eli vielä, että minkä takia kannattaa sinun työkaveriksi Rauholahteen tulla? No sen aikaisemmin mainitun mahtavan työporukan lisäksi onhan meillä mahtava niin kuin työympäristö itsessään. Siis meidän leirintäalue työpaikkana on ihan huikea. Samoin siellä pääsee kokemaan sen asiakaspalvelun, kyllä mä sanoisin, parhaat puolet. Ihmiset tulee lomalle, ihmisillä on pääasiassa ihan rennolla fiiliksellä. Se on tosi kivalla porukalla, kivaa työtä. Että kyllä mä ehdottomasti lähtisin niin kuin siltä liikenteeseen. Mites Hanna-Leena? No mun mielestä Annika jo tuossa aika hyvin sanoi, että mehän toteutetaan ihmisten lomaunelmia ja voiko sen ihanampaa työpaikkaa ollakaan. Eli siellä varmasti pääsette sitten näkemään tämän alan kaikki puolet. Ja meillä on todellakin mukava porukka ja meiltä lähtee joka kesä tyyppejä, jotka sitten haluaa palata takaisin seuraavana kesänä. Että se kertoo jo paljon. Mites Sami, kuuluisat viimeiset sanat? No joo, minun alaisuudessa ei tarvii jännittää. Mä olen mielestäni hyvinkin rento ja nuorekas, vaikka kilometriä rupeaa mittarissa olemaankin. Ja haluan sen näkyä ja tuntua meidän työyhteisössä. Ja kyllä totuus on se, että silloin kun meidän työntekijät, meidän työyhteisö voi hyvin, niin se heijastuu sinne asiakaspintaan suoraan. Kun meillä asiakkaita palvelevat ihmiset on tyytyväisiä, niiden on hyvä olla, on hyvä fiilis, niin asiakkaat kyllä aistivat sen ja kokevat sen. Ja puhutaankin niin sanotusta Rauholahden hengestä. Rauholahti on tunnettu hyvästä asiakaspalvelustaan ja meillä ei kaikki ole ihan uusinta, uutta ja hienointa, mutta me nimenomaan se asiakaspalaute saadaan siitä, että meillä on hienot, mukavat ihmiset, jotka luo niin kuin hyvää lomatunnelmaa sinne Rauholahteen. Hyvä. Kiitos. Ja kiitos, kun olit etäkatsojakin mukana tässä tai tallenteelta katsoit, niin ei muuta kuin hakemusta vaan visitrauholahti.fi osoite. Kyllä sitä kautta. Ja hei, vielä muuten ehti Johannes kysymään, että kun puhutaan nuorista, niin oliko näihin kesätöihin yläikärajaa? Ei ole yläikärajaa, että kyllä me etsitään just niitä hyviä tyyppejä, hyviä tekijöitä, niin ikä on vaan numero. Kyllä. Niin jos tämä oli niin kiva tämä ohjelma, että haluat uudemman kerran katsoa, niin video.messilive.fi, sieltä löytyy tämä tallenne ja muut meidän rekrytapahtumien tallenteet, sitä kannattaa seurata, niin pysyt aina kärryllä, mitä rekryjä tulossa, niin ei muuta kuin hakemuksia vetämään, muistakaa jotain muuta, kun tulen hyvin toimeen erilaisten ihmisten kanssa, että perustelkaa, mitä te olette aiemmin tehnyt ja minkälaisia tyyppejä te niin oikeasti olette, niin erotutte sieltä joukosta ja tsemppiä kaikille hakuihin ja muihin elämän suunnitelmiin. Moi moi!